CD, ihan oikeasti sinun täytyy mennä sinne terveystarkastukseen. No okei, mutta mä en haluaisi. Mutta tää on viimeinen kerta. Huusi. Pitää odottaa tässä. Joku 2 minsaa. Tyhmää. Olisiko CD? Ei täällä näy ketään. Minä olen täällä. Oi anteeksi, tulkaa vain sieltä välistä pois. Tullaan. Selvä. Minä olen terveydenhoitajasi. Karhuun. Elikkä te olette CD. Olen CD. Menetpäs tuon puntarille. Niin katsotaan paljon sä painat. Okei. Sä painat... Ei joku 3 kiloa, 3,2. Ja sitten... Me tähän seisoon ja mä mittaan sut. Olet juuri sopivan kokoinen sinuksi. Sitten menet tohon makoilemaan. Katsotaan. No, sinun mahastas löytyy vähän tällaisia asioita. Oletko jännittänyt paljon? Mä eilen jännitin ihan hirveänä, kun mä kävin eilen Tivolissa se pelottavassa laitteessa. Ja no siellä on siitä vielä jäänyt perhosia vatsaan. Ja olet vahingossa ehkä ahminut luun. Ja sitä pitää katsoa, mutta tules tänne. Okei. Katson hampaasi, mutta odota pieni hetki, minun pitää käydä katsomassa tekemässä yksi juttu. Okei. Minä palaan kohta. Joo. Tuota ainetta. Ja vielä missä se olikohan tätä ainetta. Katson hampaasi. Selvä. Ja... Sitten vielä tätä ainetta. Ja katsotaan vielä vähän. Ja nyt voit nousta. Ja vien nämä aineet pois. Okei, mutta oliks mun hampaissa mitään vikaa? Ei niissä ollut sen kummempaa. Tai ei niissä ollut mitään. Okei. Saaks mä lähteä? Saat. Okei. Heippa. Hei hei. Maailman typerin terveystarkastus. Kiitos, että katsoit. Hei hei!